neljästä pöytää. Technically Sampon kuva ei itsessänsä saanut 5000 tykkäystä, mutta se sai sen oma sivuston jaot. Joten mä teen sen kompromissin, koska mä en usko siihen, että pitää tai saa haaskata tavaraa. Mutta hei oikeesti, eihän tuo ole niinkö mistään kotosi. Siis vaikka olisi kuinka oma valinnanvapaus, niin onhan toi nyt aivan kauhea. Niin eikö sä lupaa, että sä et käytä tuolla lailla sitä pipoa, jos mä jaan ja lähetän pari pipoa osallistuville mua tsempanneille ihmisille? Sä voit valkata toisen, joka on sua tsempannut, ja mä valkkaan sen, kuka on mua tsempannut. Mm. Vannotko? Vannon kautta kiveen ja kannon. Jos sanani syön, niin mörökölli minut viekö. Ei sikäli, oothan sä aika sulonen, tiedätkö, tossa sun duunari kauppias olemuksessa, mutta... Eli, pipot lähtee tänään postiin. Kohta tiedätte kelle. Hei!